Tää länkynen arvotaan nyt meidän Instagramissa jollekin onnekkaalle. Ja me viedään tää kotiin asti. Kotiin asti. Kello on 7 aamulla. Me lähdetään viemään tää länkystä nyt voittajalle Ouluun. 6 tunnin matka. Sinne 6 tuntia, takas 6 tuntia. Voi jumala. Kaikkia kertoimia mä menin vastaan. Meitä pitänyt mitenkään ikinä natsaa. Viittisikö startata sen tankkaukset? Kaikki estää meitä pääsemästä Ouluun. Joudutaan tankkaamaan vielä pari kertaa. Todennäköisesti lisää, että voittaja saa sitten olla tyytyväinen. Aloita tankkaus. Yes! Mun viereiselle tankille tuli joku nainen, niin se kysyi apua, että miten se saa bensakorkin auki, mutta ihan rehellisesti, mulla ei ollut mitään käpyä, miten se bensakorkki avataan ja miten ne toimii, niin mä esitin vaan, että mä tietäisin, niin mä kerroin sille kaikkea, että yleensä näitä painetaan tai jotain vedetään ja kierretään toiseen suuntaan, sitten yhtäkkiä toiseen suuntaan, ettei silloin luule mua ihan rukkaseksi, mutta se lähti tosta, no eikä saatu korkki auki kumpikaan. Me ollaan nyt ajettu 30 kilsaa about ja arvakkaan, muistettiinko pleikkari ottaa mukaan? No ei todellakaan. Noin, nyt on pleikkari mukana, nyt lähdetään uudestaan reissuun. Voi jumala. Kuinka kohan pohjoiseen tässä pitää ajaa, että me nähdään ekat porot? Mä en oikeesti tiedä, että rupeeko ne tuossa Jyväskylässä kävelee vastaan vai missäköhän kohtaa ne oikeesti tulee? Ne sataakohan siellä Oulussa jo lunta. Mulla ei mennä talvirenkaitakaan. Mä en niinku tiedä yhtään, mä en oo pohjoisessa hirveästi käynyt. Mutta kyllä mä sanoin, että jos oikeesti tuossa Jyväskylässä rupee poroja tulee vastaan, niin kyllä mä haluan yhdellä ratsastaa. Kyllä me koitetaan yksi kiinni ottaa. Ei vois olla kesä koskevaa. Tästä on Maikki vielä 300 kilometriä Ouluun. Mitä mietteet? Never ever again. Country roads, take me home. Tule lähemmäs baby, mieleeni jää. Ohituskaista tulee nää pakastinarkut painaa tallan pohjaa. Ne menee yhtäkkiä kovaa. Ja nyt mennään taas niinku 70, 60. Ei jumala. Sitten tulee tuo ohituskaista. Niin ne kiinnittää tonne johonkin 140 tonne pakastiarkku. Eihän tois kulje niin kovaa, kyllä yhtäkkiä vaan mennään. Äsken ajettiin 60, niin johon se pakastiarkku lähti tonne noin. Se menee kovaa kun tuli ohituskaista. Nyt mä ajan sääntöjen mukaan 100. Äsken oli 60, mittarissa toi pakastiarkku menee karkuun. Uskomatonta. Tätä mä tarkoitin. Vittu, nyt kun tää loppuu tää ohituskaista, niin se hidastaa taas. Ihmiset on oikeesti raskaita. Mä en käsitä. It's always beautiful until I mess it up. Nyt haetaan kahvia. Nyt on kahvi. – 160 kilsaa Ouluun. Mä oon aivan loppu. Mä oon siis oikeesti, mä oon aivan loppu. Jos tuolta tulisi nyt joku kauris tai poro eteen, niin en mä jaksaisi jarkkua painaa. Sitten mennään vaan päin. Meillä on joku noin 120 kilsaa jäljellä. Ollaan saavuttu Pohjolaa. Niin kuin näkyy, paita otettu pois. On metsää, suota ja paska. 38 kilosjäätriä vielä matkaa ja sit me ollaan perillä ja se on siinä. Sitten lähdetään pois. Onneksi. Ei mitään oululaisia vastaan, mutta en mä tänne kyllä never ever tuu enää. Ei me oltukaan vielä Oulussa. Tästä oli vielä 10 kilsaa näköjään Ouluun. Ei se mitään. Lähenee. Kohta ollaan Oulussa. Tää on kunnon vastaanottokomitea odottamassa pleikkaria. Ei siinä hei. Onnea. Kiitos. Arvonnan voitosta. Nyt pääset pelaamaan. Yes. Oe! West Virginia, Mountain Mama, take me home.